Moikka! Mä tulin tekemään nyt heinäkuun videon uusiksi, koska olin unohtanut sieltä yhden tärkeän asian. Eli heinäkuulla on tarjouksessa ihanat naisten öljyt. Dragon Time, vähän nuoremmille naisille. Sclarescence ja Lady Sclariol sitten meille vähän varttuneemmille naisille. No sinänsä itse tilasin kyllä tämän Dragon Timen nyt ihan sen takia, että pääsen kokeilemaan, kuinka tämän rauhoittava ja tyynnyttävä vaikutus toimii tämmöiseen vähän varttuneempaan naiseen, mutta äsken juuri avasin, joten en ole vielä ehtinyt sen enempää kokeilla. Aika ihana tuoksu kuitenkin. Lady Sclariol näistä on se mun suosikki, mitä mä itse käytän tuoksuna. Ja siinä samalla saan sen rauhoittavan tyynnyttävän vaikutuksen. Se, minkä mä unohdin, on se, että heinäkuun alussa oli Young Living päivä, jolloin on usein aloituspakkaus tarjouksessa. Niin nytkin. Aloituspakkauksessa tulee 12 tarkoin valittua öljyä, jotka varmasti tulee käytettyä täysin riippumatta siitä, minkälainen perhe sulla on. Multa puuttuu täältä se appelsiiniöljy kokonaan, koska olen tilannut tämän vanhan version viimeksi ja tämmöistä vähän lisuketta täällä on myös. Mä en puhu aloituspakkauksen öljyistä tässä nyt tämän enempää, koska ne löytyy tuolta erilliseltä videolta, niin voit käydä kurkkaamassa sieltä. Tämä tarjous koskee Adobe Mist Diffuseria. Ja kun tilaat aloituspakkauksen sillä diffuserilla, saat lahjaksi tällaisen iki-ihanan kaktusdiffuserin, eli vaaleanpunaisen, missä on tämmöinen, miksi tätä sanotaan, puhelinpääliitäntä, C-liitäntä ja toisessa päässä on USB, eli itse käytän tätä tietokoneella istuessani sen tietokoneen virralla. Siellä on hirvittävästi sähköjohtoja ja kaikki pistokkeet on täynnä, niin tällä systeemillä saan diffuuserin myös siihen työskentelyyn mukaan. Eli kun 28. päivään mennessä tilaat aloituspakkauksen Adobe Mist Diffuserilla, niin saat tuon kaktusdiffuserin kaupan päälle. Sitten mä haluan vielä muistuttaa ihan ilman tarjousta aurinkovoiteesta ja auringon jälkeen viilentävästä suihkeesta. Auringon säteet vahingoittaa meidän ihoa myös silloin, kun aurinko ei varsinaisesti paista. Eli aurinkovoidetta kannattaa käyttää joka ikinen päivä, kesät, talvet, niin varmistaa sen, että iholle on hyvä suoja. Ja tuo viilennyssuihke sitten semmoisina päivinä, niin kuin esimerkiksi nyt on, että on ihan tajuttoman kuuma, niin se tuntuu tosi ihanalta illalla viimeiseksi laittaa ja iho saa yön aikana palautua ja valmistua sitten siihen seuraavaan päivään. Tämmöiset tällä kertaa. Käy kurkkaamassa se erillinen video aloituspakkauksista ja kun haluat tilata, niin linkkaa siinä lopussa olevasta linkkipuusta itsellesi sopiva vaihtoehto. Teetkö tilauksen jälleenmyyjästatuksella vai asiakasstatuksella ja musta tulee sulle henkilökohtainen opas sun öljymatkalle. Moikka!